Moikka vaan kaikille. Ruutunen toisella puolella kuvata videota Hexitistä. Ja mä jätin tähän, ja nyt mä tiedän milloin lopettaa, eli 25 vaille. Räjäytetään ihan varmuudeksi. Toikin pommi tossa. Cobwebi. It's not. Lava. Tässä on pakko olla joku meteoriitti kohta. Ylitettiin laavaki. Me ylitettiin. Miksi tää kuuluu Witterin ääniä? Okei, olkaa valmiina. Me saadaan kohta Witteri tässä jaksossa. I'm sorry. Tää on superskeleton. Miksi ei minulla näy superskeleton? Ai se ei ollut superskeleton. Okei, no. Ei sitten. Ei käy mulle. Tosta me mentiin. Tänne me mennään. Tämä on La Quantum Doost. Ja me hakata ennen kuin tappaa örkki. Hei! Muistakaa, että tossa on meteoriittia. Sitten mitä mä menin sille? Ja me jäätiin Cobwebiin. Kun mä olin sanomassa, tosiaan toi äsken oli hidostus. Kun mä ite tein toi hidostus, niin sille hidostus. Meteor. Ja sen luota löytyy timanttia. Voisiko olla parempaa yhdistelmää? Timantti, meteoriitti. Nyt me ollaan jopa timanttikorkeudella siis. Jos me oltais oikeassa Minecraftissa. Tai no. Mitä mä pisin? Tää on oikeeta Minecraftia. Jos me oltais siinä vanillassa. Niin nyt me oltais siinä oikeassa timanttikerroksessa. Ja näin tiedoksi teille. Että voitte katsoa missä on vanillassa timanttikerros. Ainakin itseni mielestä se on 12. Ja nyt miksi mä en luota tähän? Miksi? Miksi mä en luottais siihen? Koska laava nähni. Jei. Varmaan huomasittekin miksi sanoin jei. Menemme siksi juuri tänne puolelle. Hakemaan tämän minulle omakseni. Muhahaha. Okei.
FPS-droppeja. Sori kun mä oon ollut hiljaa. On pitänyt keskittyä. Mä en nyt oo yhtään mitannut aikaa. Oi minua poloista. Ironit vaan tonne noin. Ei me niillä mitään. Miksi tää näyttää silleen, et siisti, kattokaa. Näin. Me otettiin tosta ne meteorit. 17 meteoriittia. On jähnä. Täällä me ollaan käyty, koska Timu. Meillä alkaa olla... Mikä olla sinä? Sinä olla Alumi Orgore. Sinä olla tuommoinen, josta ottaa damage. Yää! Mä ei tykkää damagesta ottamisesta. Zombinääni. Mä oon taas koko ajan hiljaa, kun mä koitan keskittyä. Anteeksi ihmiset. Mä oon huono tubettaja. Mä tiedän sen. Hei, mäkin oon vasta oikeesti aloittelija. Mäkin vasta sain YouTube-kanavan. Mäkin katon välillä vinkkejä Minecraftista. Ihan oikeesti. Mä katon melkein joka päivä Minecraftia. Tätä Master MC PvP Minecraftia. Really? Stoppies? Mitä se täällä tekee? En tiedä, mutta... Näin. Ottakas. Mä äkkiä Kamemuden 1. Että me päästään täältä pois. Mä en nimittäin muista yhtään, mistä me tultiin. Juu, järkeä ehkä Meteor Chipille. Ja sitten mä teen yhden jutun vielä. Teen tosiaan yhden jutun vielä, jos se maksaa kyllä hirveästi. Sitten mä teen sen luovalla. Toivottavasti tämä ei teitä haittaa. Mä kuuntelen nimittäin teitä. Laittakaa kommenttia, haittaako tää teitä, että jos mä käytän välillä luovaa. Mutta tähän mä käytän kyllä. Kuulkakaa. Repair Coast 10. Juu, mä repairaan äkkiä nää vaan. Tänkin repairu 3. Nää mä saan repairaa itse. Sitten, kyllä. Mietin jo. Alkaisiko tässä olla meidän kohta video? I don't know. Scale. Mut se oli Typh. Leading. Typh Boots. Se vaikein on hoidettu. Ihmiset. Nyt on tullut sen aika. Me aletaan taas tekee toista Hexagon Armor paikkaa. Toista Hexagon Armor paikkaa. Mitä? Se Wood. Tosta vähän noita ja Indir Perleitä. Magic Essence. Tikut. No ei vitti nyt tehdä. Mut tosiaan, nyt on taas sen aika. Hexagon Diamond. TF. Typh. Nämä. Halutaanko me ekana housut? Halutaanko tehdä vaikein ekana, eli ehkä chestplate.
Okei. Okay. Siihen me tarvitaan ainakin Leatheria. Sitten me tarvitaan villaa, mitä mä hankin. Kai. Miten se menikään? Okei, me tarvitaan 2 punaista villaa. Eli jos me kirjoitetaan vaan wool. Ja vaikka tuo onkin Leather, niin me silti otetaan Mä muistan kyllä se ulkoa, mutta mä tiedän, että me tarvitaan yhtä ainesosaa. Mä muistan jotenkin nää ulkoa, koska... Ottakas hetki, pitää ottaa hetki.